Joo, nyt on hommana se, että mulle tulee 10 giganen verkko. No, kaapelit tuli. Ne on tuolla tuommoinen keltainen kuitukaapeli. Se näyttää, että olisi kireällä, mutta se itse asiassa ei ole kireällä. Tossa noin. Ja mä oon nyt laittanut ne menee tuolta noin. Ja se menee tuolta ja menee sitten tonne. Eli mä laitan tästä niinku työasema ja sitten niin tuohon palvelimelle. Mutta tämä korttikin tuli, siis kummatkin tuli. Mun piti odottaa tai IP:stä mä tilasin nää Kiinasta ja siinä oli, että toimitusaika on 15. ensi kuuta. Ja no, siinä meni noin viikko, niin ne saapui. Eli iso kiitos kiinalaiselle. Mutta kuten aikaisemmasta videosta huomattiin, tai mä en vielä tiedä mitä mä editoin sen, mutta niin meillä on tuolla vaan yksi PCIe-paikka. Ja se on tällä hetkellä näytönohjaimessa. Niin nyt mun pitää ottaa näytönohjaan tosta irti. Silloin mä menetän tietenkin remote desktopin, että mulla on Tean vieveri näissä kaikissa, niin se on nyt semmonen bummer tässä hommassa, mut hei, enemmän kiinnostaa se, että data siirtyy nopeasti, niin napataan tuotua. Kyllähän mä niinku siis voin SSH:lla ihan normaalisti olla vielä niinku tohon selliin sit yhteydessä, mut sitä oli vähän kivempi käyttää niitä. Esimerkiksi InSynkkiä on kiva käyttää siitä graafisesta työkalusta, mut kyllähän sekin headless modessa ihan hyvin toimii, eli ilman näytön ohjainta. Ja mut tosiaan joo. Napataan tuotosta irti ja laitetaan tämä hienohko kortti, 10 gigan verkkokortti sitten kiinni ja toivotaan, että se toimii. Siis kerrotaan vähän enemmän vielä. Nämä on siis tämmösiä singleporttisia, eli yksi portti 10 giganen, mut sit taas niinku toi kaapeli tossa noin, niin se on kans tommos single mode. Se on ilmeisesti se tarkoittaa sitä single, mä en tiedä näistä kuidusta hirveästi vielä, mutta se ilmeisesti tarkoittaa sitä, koska nämä on eroteltu A ja B, eli lähettävä ja vastaanottava. Niin se nyt tarkoittaa sitä, että näissä on kummassakin kymppi aina niinku täyteen. Että sen ei tarvitse niinku tavallaan jakaa sitä, kuten perinteisemmissä RJ45-osissa. Sitten siihen tuli myöskin nostas tänne vähän ylemmäs, niin aivan kun mä etin PCI-korttia näytönohjainta, niin tuli täältä roinaa jonkun verran. Siinä osa lähtee roskiin ja osa säilytetään. Täytyy niitä vielä tutkia. Noin paljon lähti roskia. Kyllä, että siellä on joku matonjämäkin. Mut joo, takaisin asiaan, sori. Joo. Eli tässä on nyt, tässä on myös tämmönen transmitteri. Ja tää on tälle verkkokortille ominainen. Eli tää tulee siihen verkkokorttiin kiinni. Tää on niinku tavallaan se liitin. Ja sen on parempi olla sen verkkokortin valmistajan oma, koska näille ei ilmeisesti ole vielä olemassa standardia, mutta ne yleisesti kyllä on yhteensopivia jo keskenään. Mutta suositellaan sitä, että mullakin nyt on, mikä ihmettä nimi oli, joku Mellamox tai joku tämmönen. Niin tää on nyt mulla semmonen. Ja näitä on kaksi kanssa. Ja mä ostin nää tuolta FS-butiikista, se on semmoinen kaapelikauppa Britanniassa ilmeisesti, vai onko se Saksassa. Niin sieltä ostin, makso noin 40. Kuitua on nyt hankittu 20 metriä, eli sitä jäi jonkun verran kyllä ylikin. Mutta sitä nyt sitten on. Et joskus aiko sitten, kun tulee jotain muutoksia näihin, niin tilaa on. Ja tosiaan, niin kuin tästä nähdään, niin siihen menee sitten toi transmitteri kiinni ja datan pitäisi vilkkua, se menee vain yhden päin. Ettei pitäisi mennä väärinpäin. No! Nämä oli käytettyjä nämä kortit. Eli nämä on jostain palvelimista napattu. Ja nämä näyttää, niin kuin näkyy, niin ne ei ole hirveän puhtaita.
Musta niin kuin vähän tuntuu ikään kuin taas semmoisen vaahtojauhesammuttimen jotain. Että onko jossain ollut tulipalo sitten ja nämä on sitten niistä seivattu, niistä palvelimista, mitkä on siellä olleet siellä datakeskuksessa, jossa on käynyt pieni haaveri. No sama se, missä ne on ollut. Ilmeisesti ne kuitenkin toimii, että kyllähän ne mitkä ehjänä on säilyneet, niin toimivat. Ja, mutta joo, nyt mun pitää ruuvata tosta toi radioni irti ja laittaa verkkokortti. Tosin mulla olisi tuolla toinen kone. Se on tavallaan mun testipalvelin, testiverkossa oleva palvelin. Siellä olisi noita PCIe-paikkoja vaikka kuinka paljon, mutta minä olen laiska. Mä joudun kyllä enemmän töihin nyt periaatteessa, koska mun pitää konfata siellä Linuxin puolella aika paljon. Koska mä muutan tän nyt headless mode, niin esimerkiksi InSyncistä mä en ole varma miten se toimii. Mä tiedän, että siinä on headless mode. Eli InSync on tämmönen näin, että mikä tavallaan peilaa Google Drivein sisällön sit niin palvelimelle, tai siis koneelle. Ja sitten mä niinku käytän tätä palvelinta periaatteessa semmosena paikallisena välimuistina, niin tiedostoihin pääsee nopeammin käsiksi. Mullahan on rajaton levytila siellä Googlessa, mutta tässä on 6-7 teraa. Ja se on vielä toistaiseksi riittänyt, ja sitten kun ei riitä, niin sitten tehdään jotain muita juttuja. Mutta nyt kuitenkin videoeditoinnin mä haluan tehdä niin, että mä pystyn puskemaan näistä levyistä kaikista. Nää kyllä jossain vaiheessa vaihtuu SSD:ksi, mutta mennä siihen, että mä pystyn ottaa täältä ne klipit, mitkä mulla tulee InSyncin kautta tänne näin. Että mun ei tarvitse näistä niin kuin lähteä kopioimaan työasemalle niitä videotiedostoja, mitkä saattaa olla hyvinkin isoja, vaan mä pystyn editoimaan suoraan tältä levyltä. Se on niinku se pääpointti, miksi mä haluan 10 gigasen verkon. Mutta ei kai sit vaan muuta kuin hommi. Mä en nyt kuvaa sitä, kun mä en viitti ottaa mitään alustaa tähän. Täällä on aika ahdasta. Et tossa on toi mun palomuuri niin päin pois, ja tossa on toi, mä itse asiassa voisin jo tosta sit ottaa pois, koska palomuuri ei tarvitse, on headless muutenkin. Ja se toimii verkkoselaimella se käyttöliittymä. Se on PFC:nsä. Niin mä voisin tästä nyt napata tämän pois. Ja oikeastaan mä voisin napata niin monta muutakin juttua tästä nyt sit pois, koska mä en näytönohjainta enää tästä sit voi käyttää. Mä en tiedä muuta, jos jollain on ylimääräinen PCI. Näytön ohjaan voi olla ihan joku 4-meganen S3, että mä vaan tarvitsen siitä sen kuvan X:ssä ulos, niin mä voin käyttää sitten TeamViewerin ja näin poispäin. Sitä voi jotenkin säätämällä kyllä käyttää ilmankin näytön ohjainta, mutta mä kerran kokeilin sitä ja tuli siihen tulokseen, että se on liian työlästä, koska laiskuus, En sit sitä lähtenyt enempää kokea, että kyllä mä mielellään haluaisin sen näytönohjaimen tohon. Mä oon ollut vaan niin tyhmä, että mä oon heittänyt roskiin sen mun oman S3. Sitä ei löytynyt tosiaan kellarista, eikä sitä löytynyt mistään täältäkään. Et olen ollut todella, todella tyhmä, mutta katsotaan kohta. Noin, nyt siellä on kortti sisällä ja sit vaan odotellaan, että kone käynnistyy ja on normaali. Ai, kylläpäs oli hiostavaa hommaa. Tuolla on melkoinen lämpötila kyllä tuolla ylhäällä. Itse asiassa noi kiintolevyt kyllä pitää SSD:hen vaihtaa. Se on semmonen, mitä tuossa nyt olisi, 600 varmaan tulisi maksamaan, että mä saisin ne sinne sen 6 teraa ainakin, niin se on noin 100 maksaa toi teranen levy. Tai 960 giganen SSD. Joo. Sitten pitäisi mennä laittamaan tämä työasemalla kiinni. Kaapelit, no ne nyt on vähän tolleen noin, mutta nyt saa olla, koska nyt testaillaan. Joo. No niin, nyt ollaan täällä
pöydän alla, missä tää mun työasema on. Siitä voisi ottaa vähän pölyjäkin pois jossain vaiheessa, kun kerkiää, mutta tuolla mulla on paikka, johon mä sen ajattelin laittaa. Mä ajattelin laittaa sen tohon ylimpään, niin se ei ole sitten ihan kiinni oikeastaan missään. Ja mähän siirsin tämän näytönohjaimen aikoinaan pois, koska tuo NVMe-levy kuumeni sitten tämän alla vähän turhan paljon. No se on saanut nyt ton tuuletusraudan tohon päällensä, että se on pitänyt lämmöt ihan kondiksessa, mutta tietenkin mua nyt vähän jännittää, koska tässä on vain tämmönen pienehkö siili, ja nää kuumenee paljon, varsinkin jos dataa siirtää ihan älyttömiä määriä. Mutta meidän pitää lämpöjä kyllä seurata tässä näin jonkun aikaa, ja sit miettiä, että jos mä tohon ruuvaan jonkun tuulettimen. Tossa on ilmeisesti sille sopiva virtakin, mutta mä en ole ihan varma, pitää katsoa tuota kortin dokumenteista sitten, että mikä tuo on. Mitä siihen voi liittää, mutta kyllä se vaikuttaa siltä, että siihen voisi saada tuulettimen kiinni, niin sitten ei tarvitse sille viritellä mitään sen kummosempia. Joo, no laitetaan tuolta virrat pois kuitenkin. Mä en muuten tosta palvelimesta tehnyt sitä, mä en ottanut kokonaan virtoja pois, mutta hei, se on vanha kone. Joo, ja Nessu hilluu tuolla. Aina kun mä säädän jotain, niin se menee tonne pöydälle ja tekee tuhoa. Mulla on siellä ES auki. Se varmaan kaataa sen. No, onhan tässä aika lämminkin, että kai se vähän vilvottelisi sitten se ES-suihku. Nessu, et kaada sitä. Varmaan et muuten kaada. Varo siellä. Pois sieltä pöydältä hillumasta, elukka. Joo, laitetaan toi tonne. Mut te ette nyt näe sitä. Näytän sitten, kun se on siinä. No niin. Nyt on kortti siellä kiinni ja kaapelit on myös. Ja nyt mä vedin nämä johdot jo tuot aikaisemmin. Tää nyt ei ole mitenkään hieno kaapelmanagmentti. Kun tää nyt ei ole muutenkaan pysyvä, niin mä yritän ensinnäkin saada nämä koteloitu. Eli mä hankin semmosen kourun tähän näin, ja varmaan nostan nää jotenkin tonne niinku pöytätasolle, että olisi helpompi sit käsitellä johtoja ja niin päin pois, mutta olkoon se nyt noin. Tää on nyt vaan siis tavallaan niinku tämmöstä testiä. Joo. Toi kyllä jää toi M2 vai NVMe SSD tonne vähän Ultra M2 jopa, niinhän siellä mainitaan. Niin se jää tonne vähän ton heatsinkin alle. Tai ei se siihen koske, mut siis se on siellä silleen, että täytyy tosiaan nyt lämpöjä tarkistella. Tän kortin lämpöjä ennen kaikkea. Mä en vielä tiedä, miten mä pystyn niitä lämpöjä tästä seuraamaan. Mut täytyy selvitellä sitä, ellei sitten vaan niinku lämpö pyssyllä sit yritä katsoa, että mitä lämpöjä tohon tulee. Mut sen mä tosiaan tiedän, että nää 10-gigaset kortit kuumenee. Joo, ei kai sit muuta kuin kone tulille ja katsotaan, miten se poksahtaa. Toi palvelinhan käynnistyi ihan ok. Et nyt mä en tietenkään näe sit, niin kun mä en pysty katsoa näyttöä, että olisiko sieltä tullut jotain erroria, mutta se nyt kuitenkin käynnistyi Debianiin, eikä ainakaan ruvennut huutamaan millään tavalla, että eikä savua noussut. Ja ei ole tästäkään toistaiseksi vielä mitään noussut. Laitetaan kone päälle tuolta. Jaksaako pyörähtää? Tää on tossa kissan karvassa, mutta
Kyllä nää kerkee. Nää on tarkoitus puhistaa. Mä tän viikonlopun aikana meinaan tehdä juttuja sen eteen. Noin. Ai niin se gruppi. Mennään tota Windowsiin. Niin sit me nähdään myöskin, kerkeenkö mä vielä. Kerkiän ihan vallan mainiosti. Jaha, tuo ei halunnut käynnistyä taas. Missä me ollaan? Mennään Windowsiin, koska sinne ainakin on toi Virvare-softa olemassa, että mä pystyn päivittämään sen, jos se pitää päivittää. Nämä Mellanoxit on päivitettävissä, siis Virvare-päivityksiä pystyy tekemään. Niin, noin. Tää on ihan kiva. Mä voisin Linuxiinkin tehdä tämmösen, että nää muuttuu nää taustakuvat tähän loginiin. Mut joo, mä tutkin. Ei tätä oo kiva kuvailla, että mitä mä teen tuolla koneella. Mut kertoinen sitten deskissä enemmän, että miten tästä eteni. Mikäs valo siellä vilkkuu? Katos. Vau! Wow. Siellä on kuitu. Joo. Näihin valoisiin ja diskomaisiin tunnelmiin. Onks noin väärinpäin noin johdat? Ei ne kyllä oo. A menee B ja B menee A:han. Se on tärkeetä näissä kuiduissa. Nyt ne itse asiassa tasaantuu. Eli se teki ilmeisesti kättelyn. Niin kyllä se vieläkin jatkuvasti. Katsotaan sitten joo, mitä toi ohjelmisto sanoo. Tai minä katson. No joo, mä otin tän palvelimen nyt alas tuolta ja voi jumaliste, siellä on integroitu näytönohjaaja ollut koko ajan. Mä en nyt ymmärrä ihan, että minkä hemmetin takia mulla on ollut tässä sitten tavallinen näytönohjaaja. Jos kerta tässä on integroitu kortti ja niin se on kaiken lisäksi palvelin käytössä. Mä otin täältä myös ylimääräisen RJ45-kortin pois. Se on kikainen kortti. Tässä on kikainen. Mä en tiedä, mitä mä oon suunnitellut tällä. Mulla on ollut varmaan joku ihmeellinen suunnitelma. Mutta joo, mä otin myös sitten yhden ylimääräisen levyn tosta pois. Se oli 320 kikainen Western Digital. Se on nyt veksi siitä. Joo. Joskus se tekee tommosia hölmöä juttuja, niin kun mulla on ollut joku idea ihan taatusti, että miksi mulla on tässä ollut erillinen Radeoni, että miksei niin kun tämä ole kelvannut sit niin kun ihan palvelinkäytössä, totta kai se kelpaa, mutta varmaan mä oon jotain laskentaa yrittänyt tai jotain on ollut mielessä, mutta eihän tuolla yhdellä kortilla, mikä tässä oli, niin eihän sillä nyt ole saanut mitään aikaiseksi. Joo. Joku aivopiaru siinä on mennyt tosiaan. Ja sit mulla oli täällä 320 giganen levy tosiaan, ja siinä ei ollut, siis sillä ei ollut mitään käyttöä, sitä ei ollut mountattu. Siellä ei ollut mitään. Ja se vaan oli tässä. Ja miksi mulla oli niin pieni levy täällä? Lämmittämässä tässä näitä muita, ja siis, miksi? No, nyt mulla on sitten tilaa taas, tuolla kortilla on kaksi paikkaa, ja yhden teräsen levy mun pitää ainakin tästä nyt vaihtaa jossakin vaiheessa, että se alkaa huutaa punaista, mutta mulla on ääni vähän huono, kun on ollut flunssaa tässä nyt viikon verran, mutta se olisi niinku tarkoitus jossakin vaiheessa ottaa ja vaihtaa. Mutta mä en nyt lähtenyt sitä tekemään, kun mulla on täällä LVM-puuli. Mulla ei ole mitään raideja sellaisia, niin se on vähän hankalampi ottaa siitä tästä systeemistä toi levy pois. Että olkoon se nyt siellä vielä. Mulla on täällä vaan mun Google Drivein mirrori, että se jos menee, niin mä saan sen aina takaisin, että se ei niin kuin sinänsä haittaa. Mut mä vaihdan varmaan siihen aikaisemmin kyllä toisen levyn ja ennen kuin mä menen hankkimaan ne SSD:t.
koska siinä menee kuitenkin semmoinen 600-700 menee vähintään niihin SSD-levyihin, niin mennään näillä vielä jonkun aikaa. No mutta, ei kai siinä mitään. Laitetaan kone takaisin tuonne, sille pitää käydä laittamassa vähän tilaa ensiksi. Voi hitto viekö, olipas hölmö. No joo, joskus näin käy. Täältä tähän. Ei mennyt sit ihan niin kuin Strömsössä, mutta mitä sillä on väliä? Mä oon nyt tullut siihen tulokseen, että mä päivitän kokonaan mun palvelimen. Mulla on tässä näin joku voimakas AMD-prosessori. Ne on niitä 8-ytimisiä, joku niistä. Siis ennen Ryzenin aikaa kuitenkin, mutta siis joo. Niin mä laitan tähän nyt sitten mä yritän kokeilla FreeNASia ja mä katson, että miten siinä toimii toi synkronointi Google Driven kanssa ja näin poispäin. Mä teen tonne muutamia testilevyjä, laitan siihen niin kuin, että mä teen sinne sen poolin ja silleen päin pois, mutta joo, se miksi mä nyt olen tähän päätynyt tähän ratkaisuun, niin johtuu siitä, että tämä minun oma vanha LED-selli tässä näin, niin se on tullut tiesä päähän ihan sen vuoksi, koska siinä ei yksinkertaisesti kaista riittänyt enää. Se ei pystynyt lähettämään mulle tällä kortilla noin gigan suunnilleen. Ja näähän on 10 gigan kortteja. Me puhutaan nyt Mbit. Niin tässä pitäisi olla kaistoja tarpeeksi, niin otetaan tämä sitten käyttöön. Et ei muuten, kyllähän toi mun LED-selli tossa hienosti on palvellut usean vuoden ajan, mutta ja se varmaan vielä jääkin johonkin käyttöön, että mä saatan siinä sellipalveluita pyörittää itselleni kyllä jatkossakin, mutta tää storage-osuus, niin se sitten siirtyy tähän mun uuteen koneeseen. Tää on mulla ollut periaatteessa testikoneena. Tää nyt jatkaa vieläkin jonkun aikaa sen aikaa, kun anteeksi. Oho. Mä FreeNASia tosiaan kokeilen. Ja jos ei se toimi, niin mä teen sitten tästä myös sellipurkin. Mä en tiedä. Ihan on varma siitä, että minkälainen ratkaisu tästä tulee, mutta uudet levyt tulee hankitukset. Mä tuun ainakin tänne hankkimaan ne vähintäänkin noin teräset SSD:t ja periaatteessa mä en muuhun käyttöön tarvitse tätä kuin siihen Google Drive mirrorointiin, niin tää vähän vaikuttaisi taas vähän liian jykevä paketti siihen, että mä voisin muutakin tässä tehdä, mutta sitten taas siinä dedikoidussa palvelimessa sitten olisi kuitenkin ne omat hyvät puolensa. Mutta joo, mä laitan tuohon nyt sen FreeNASin ja sitten mä testaan, että minkälaiset nopeudet mä saan sitten tuohon mun työasemaan. Mä vähän veikkasinkin, että tästä tulee tämmönen vähän pidempi projekti. Tässä on kuitenkin nyt semmonen juttu, että mun oli tarkoituskin jossain vaiheessa tehdä päivitys, mutta ei ihan vielä. Että tää nyt oikeastaan mulle sit avasi sen mahdollisuuden, että alkaa tekemään kokonaista remonttia. Joo. Itse asiassa se ei muuten lähettänyt edes mulle gigan verran. Mä en tiedä miksi mä niin sanoin, meni jotenkin ajatukset sekaisin. Vaan noin 250 megaa. En tiedä mikä siinä oli. Välillä mä sain iPrefillä, niin mä sain 550 megaa siihen. Mutta mä nyt kuitenkin haluaisin vähän enemmän kuin se kertaa mahdollista, niin jos mä nyt olisin sinne gigaankin päässyt, niin mä voisin olla tyytyväinen melkein, mutta
Sitähän mä tulen sit saamaan, kun tämä kymppimekanen menee, tai kymppikikanen menee tähän kiinni, niin se on käytännössä sen verran suunnilleen. Mutta sitten taas toisaalta, että kun mä siirsin tähän, tai siis mä siirsin tuohon vanhaan palvelimeen, kun mä siirsin työasemalta tuonne, niin se otti vastaan multa, se on niin outoa, se otti multa vastaan 8, niin enpä nyt sit oikein tiedä, että mikä tää juttu on, että miten ne leinit oikein menee ja multitradit sun muut. Että se otti vastaan, ja sit mä yritin taistella näiden kaapeleiden kanssa, mä oon vaihtanut niiden paikkaa, mä oon vaihtanut niiden asentoa ja kaikkea tämmöstä, mutta niin sitten ei ollut mitään hyötyä sen mukaan. Mä vaihdoin jopa kortit koneiden välillä, mutta niin mä en saanut kääntymään mitenkään sitä, että palvelimelta tuleva data tulisi ainakin sillä 8 gigalla. En tiedä sitten, että mikä juttu siinä oli, mutta nyt kokeillaan tällä vähän paremmalla raudalla sit sitä hommaa. Joo. Mä nyt laitan noin tohon kiinni ja ihmetellään sitten lisää. No niin, nyt on edistytty tuossa palvelimen vaihdossa. Mä en koppaa lähtenyt vaihtamaan, mutta kiintolevyt on laitettu nyt siis tälle koneelle, jossa on niitä triadeja tarpeeksi, niin saadaan toi 10-gigainen verkko nyt sitten myös lähettämään, että vastaanottamaan sitä 10 gigaa. Että tolla nyt ikävä kyllä tuli tässä hommassa sitten tunnit täyteen. Se on joku AMD Phenom 2, 940 taisi olla, tai joku semmonen. Periaatteessa siinä on vääntöä ihan hyvin. Mä meinaan tehdä tuosta Olkkaan semmosen peliviidekoneen. Ja tästä nyt sit tuli, tässä on 8 ydintä oleva joku AMD. Mä en ikinä muista sitä. Mä en ymmärrä, miksi mä en muista, mutta siis se on niitä paljon virtaa syöviä superkiviä. Ennen Ryzenin aikaa kuitenkin, mutta siis yksi tehokkaimmista AMD:n prossuista, mitä nyt siihen aikaa vielä oli. 2-3 vuotta sitten ehkä. Vuosissa en ole hyvä, mutta joo, siellä on nyt siis, tossa on toi SSD, mä meinaan siihen nyt laittaa ihan Debianin. Mä kokeilin tässä näin FreeNASia, mutta se itsessään on niin erilainen maailma, että mä en koe, että mä hyötyisin siitä niin paljon. Et mä pidän tässä nyt sit sellin ja ajan jotain, ehkä jotain web-serveriä, mistä pystyy katsoa statistiikkaa ja semmosia, ja sitten Sampalla jaan pitkin verkkoa sitten sisällön, mutta tosin ainoastaan tuolle 10-gigaselle. Mä en tiedä vielä, mä teen ehkä jonkun Pritke-tyylisen ratkaisun, että mahdollisesti vaikka esimerkiksi Xboxista voisi päästä tähän mediaa käsiksi, tai sit mä teen sille pienen osion, jossa mä sit säilytän myöskin niinku semmosia just esimerkiksi elokuvia tai jotain tämmösiä, mihin mä en tarvitse sitä 10 gigaa. 10 gigaa mä tarvitsen vaan näihin mediatiedostoihin, joita mä itse muokkaan ja luon ja silleen. Et täytyy katsoa, jos mä teen semmosia virityksiä tähän näin. Mutta lyhykäisyydessä joo, tän nyt pitäisi tästä lähteä. Pitää tehdä toi Debian installi USB vielä ja sit alkaa koneen softien asennus, se on aika nopea homma, kun mä oon sen niin usein tehnyt, että se menee kertaheitolla. Täytyy muuten sanoa tästä näin. Täällä on tosi typerässä paikassa noita tuulettimen virtaliittimiä tässä emolevyssä. Siis mä ajattelin, että mä laitan kovalevylle, että nää itse asiassa tarttis tuulettimen tohon noin. Mutta täällä ei ole missään täällä edessä. Nyt se nyt ei näy tietenkään hyvin, kun mulla on tää hieno kaapelmanagmentti. Mutta täällä ei ole missään, ei missään ole tuulettimelle, niin kuin etutuulettimelle tässä tilaa. Yleensä ne on niin kuin jossakin tossa kohtaa emolevy. Niin tällä emolevyllä, mikä nyt on joku Asuksen MSA 97 R2, niin siellä on, tossa on yksi
Ja sitten on täällä CPUn päällä on tämmönen, missä on niinku kolme. Eli pitäisi olla todella pitkä kaapeli siinä tuulettimessa, että täältä saadaan vedettyä tonne. Mutta en sitten tiedä, miten on asuksella miettineet. Tuolla itse asiassa olisi noita paikkoja, tuossa periaatteessa varmaan olisi mahdollista laittaa se liitin tuohon. No, tuossa ne yleensä on, että ne on tässä tällä reunalla niin kuin näin. Siinä on yleensä pari useimmissa emolevyissä, mutta eipä ole sitten tässä. Tämä kaapelmanagmentti on aika hirvittävän näköinen, mä tiedän, joo. Mutta mulla ei ikävä kyllä ole siihen parempia ratkaisuja. Tämä emolevy on aika tyhmä. se pakottaa tämmöisiä tyhmiä juttuja. Mä mietin sitä, että mä voisin kokeilla sitä, nyt kun mä tämän tein, niin että mä olisin kääntänyt kovalevyt noin toisinpäin, että liittimet olisi ollut tullut täältä. Ja olisin käyttänyt pidempiä satalikaapeleita. Se olisi ehkä voinut ratkaista jotain, mutta sitten mä ajattelin, että en mä jaksa lähteä leikkiin. Olisiko pitänyt? No sitten joo, tähän näin, mistä mulla tuli tää koko idea nyt mieleen, mistä mä puhun, niin tässä on niinku CPU-tuuletin periaatteessa. Mut se ei oo päällä ollenkaan, koska se vetää jostain syystä tuolta, toi ensimmäinen on CPU-1, sitten on CPU-2, niin se vetää koko ajan täysillä. Siihen ei käy mitkään Qfani-asetukset eikä mitkään. Mut niin tämä sitten taas, tämä tuuletin, mikä täällä alhaalla on, mikä itse asiassa niin kuin imasee, no en tiedä onko viileitä kun se tässä on, mutta anyways, niin imasee sen ilman tonne. Niin se on tuulettimen, tai siis kopan tuulettimen paikassa kiinni, ja se pysyy hiljaisena, ja lämmöt pysyy semmoisessa 45-60 koko ajan. Ja mun mielestä se on aika hemmetin hieno juttu. Että pystyy, ja siis tää on todella todella hiljainen. Tää pyörii jossakin 600-900 hujakoilla. Ja siitä se sitten lähtee, siis RPM:ään, ja siitä se sitten lähtee nousemaan jonnekin 2,5. Että siinä on kyllä paljon tuuletusvaraa vielä. Tää on hyvä tuuletin, mikä nyt sit ikinä onkaan. Mä oon tän ottanut varmaan jostakin stokkikuularista, mutta mä en muista sitten, että onko se AMD. Kyllä se varmaan AMD on ollut. Mutta se on todella hyvä, se on hiljainen. Ja sitten taas tämä oma kuulermasta. Itse asiassa tämäkin on samanlainen. No niin, no hienoa. Mutta tämä toimii, tämä ei. Ja se johtuu noista virtaliittimistä. Että ne ei jostain syystä, niin kuin noi sensorit ei pelaa. Voihan se tietenkin olla, että se on tästä itsestään tästä tuulettimestakin kiinni, mutta itse asiassa onko muuta? Siellä on siellä kolme sentää. On siinä sensori kaapeli myös. Mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän ratkaisuun, että se, koska se pysyy siinä alle 7 ja 80, niin se on aina silloin hyvä. Ja on hiljainen, niin mennään näillä. Se on mikä vähän tyhmä, että mä joudun nyt pitää tästä tätä GPUta, koska tää on aika lämpiivä. Mä voisin siihen jonkun tuun, en rupea varmaan laittamaan, mutta jos voisin laittaa, jos haluaisin, mutta sitä tarvitsee nyt tämän Tean Weaverin takia, niin sitä tarvitaan. Että tässä emolevyssä ei ole itsessään integroituu näytönohjainta, niin siksi tuo on tossa. On mulla tuolla joku Nvidiaankin, mutta se on sen verran tehokas, että en mä halua sitä palvelimeen tunkea, siis tommonen missä ei ole tuuletinta, että niinku hiljaisuuttahan tällä haetaan, ettei tää nyt rupea rääkyä tuossa noin, kun mulla ei ole mitään parempaa paikkaa kuin tuo hattuhylly, missä mä saan vähäsen sitä ääntä sitten, tai äänimölyä niin hallittua, että se ei sieltä meinaa niin hyvin kuulu pitkin kämppää kuin vaikka lattialla ollessa. En tiedä mikä siinä on, mutta näin se tekee täällä mun kämpässä. Joo. Kai toi nyt, yksi kovalevy lähti tuosta pois, siellä oli sen verran paljon prefailia, että en jaksanut enää sitä ottaa käyttöön. Mä otan sen Xboxiin, laitan sen pelejä ja asentelen sinne. Se oli vaan teräinen levy. Itse asiassa tässäkin on vaan teräisiä. Toi on itse asiassa 1.5, mutta nämä on teräisiä levyjä. Ja tehän tiedätte jo sen, mikä mun pointti on tällä näin, niin siellä pidetään periaatteessa vaan sen edittiajan niitä tiedostoja ja sitten saa mennä.
mediat ja kaikki löytyy Google Drivesta, niin sekin on kyllä yksi syy, miksi mun pitäisi edes niin kuin harkita sitä, että mä tästä jakaisin mitään kotiverkkoa muuten, kun ton kymppikykasen kautta, mikä menee suoraan Workstationille. Niin, eli Workstationille menee, niin ehkä en. Mut sitten taas toisaalta, kun tähän tulee nyt se normaali Linux-distro, niin kiva leikkiä niiden säätöjen kanssa, että se on sitä, mitä mä teen, niin ehkä mä sit No niin, oli vähän häiriötä siinä, että mulla oli levytila täynnä tässä, vai tallennustila täynnä, mut tää OnePlus tunkee jonkin syystä, niin tekee semmoisen roskakorin sen omaan galleriasovellukseen, että jos sitä ei käytä, niin sen voi helposti unohtaa, että siellä on miljoonia kuvia ja videoita, ja ne vaan syö siellä tallennustilaa, ja ne ei edes lähde pois silloin, kun se tallennustila tarvitaan, että se on aika älytön päätös tuot OnePlusalta, mut joo, siis niin, mulla tulee tähän nyt Debiani ja mä mietin, että mä laitan Ubuntu-serverin tähän näin, mut sen kanssa että sitten kikkailla, jos mä laitan sen Xen siihen, niin Debianissa on kivasti kaikki valmiina ja sitten tauhka voi poistaa apt-purkella, niin mikäs siinä helposti menee ja toimii ja kukkuu, käy ja kukkuu, toivottavasti tämäkin kohta. Pitää laittaa se johtoihin ja näin pois. En vaihtanut virtalähdettä, koska mä löysin tämmöisiä adaptereita, mistä mä saan Moleksista sit sanoit 100 virtoja. Se on sit ihan ok. Et tossa periaatteessa on parempi virtalähde siinä mielessä, että siellä on niitä liittimiä paljon enemmän. Tää on uudempi virtalähde, en tiedä mikä juttu Corsairilla oli, että haluavat noita Moleksia paljon, mutta ehkä vanhemmat koneet, niin sit on tuo hyvä. Hyvä niihin sitten. Ja 550 wattia riittää vallan mainiosti. Se ei, niin kuin, ei rupea paukkumaan sen takia, että virtaa vietäisi liikaa. Ja tosiaan, kun tässä nyt lähti vielä niin kuin levy pois, niin mikä jottei. Tarkoitus olisi vielä sitten tietenkin tehostaa tätä palvelinta sillä, että nämä vaihdetaan teräsiin SSD-levyihin, kun niiden hinnat on niin edulliset. Mutta en ole päässyt nyt tilaamaan noita vielä, mutta jossakin vaiheessa sitten. Ja näitäkin säilytellään sitten siellä niin kauan, kun niin ne hajoaa. Et en mä niistäkään ole luopumassa sitten kokonaan. Et onhan niissä kuitenkin tallennustilaa. Mutta SSD on kyllä, se on niinku seuraava tämmöinen rahallinen panostus tähän systeemiin. Joo. Eikä tässä sitten sen kummosempaa. Jatketaan näillä ja säätämisiin. Täältä tähän. Noin on nyt sitten saatu uusi palvelin tuonne hattu hyllylle takaisin. Siinä on nyt hiiri ja näppäimistä noiden säätöjen takia vielä kiinni, mutta mä otan ne kohta pois. Mutta tuolla näkyy jo hienoa totuutta. Mennään katsomaan tuolta Workstationin puolelta vielä vähän tarkemmin noita nopeuksia. Eli tosta me nähdään paremmin, niin otetaan toi tuosta pois, niin kuin näkyy, niin lähettävä ja vastaanottava, niin se on toi 10 gigaa. Aivan mahtavaa. Että se on siinä nyt sitten, että ollaan vastaanotettu ja lähetetty 10 gigaa. No okei, 946 ja se vähän heittelee. Se nyt sit on 10,9kin, mut me ollaan nyt siellä, mihin me ollaan haluttukin ja kyllä tää tuntuu hyvältä. Siis iso operaatio tuli, koska toi piti toi. Joo, siis nyt on sitten hommat tehty tältä osin, että kyllä on mahtavaa, kun nyt asiat loksahti kohdalleen ja mullakin on toi terveys vähän parantunut tästä näin, että jaksaa säätää, mutta nyt on tosiaan säädetty se, mitä pitää. Iso homma siitä tuli, kun piti vaihtaa koko helan hoito, mutta nyt on 10 gigaa vastaanottavassa, että lähettämössä niin sanotusti, niin on hieno fiilis. Kyllä tiedostot siirtyy nopeasti ja mä en ole edittiä vielä kokeillut, että tää on, ja sitten toi sairaalavideo, niin ne on nyt ensimmäisiä tämmöisiä, millä mä testaan tätä. Testaan KDN-livessä, että miten hienosti se
jaksaa pyörittää sitten tuolta niinku tavallaan verkkolevyltä noita videotiedostoja siinä editissä. Sitten tosiaan niin kun nyt toi palvelin vaihdettiin, niin siinä on ihan hyvä puoli sekin, että kun se oli aika sotkunen, siellä oli kaiken maailman Nextcloudia ja oli vaikka mitään kokeiluja. Siellä niin vuosien saatossa siinä oli kertynyt kaiken maailman tauhkaa, mutta nyt lopulta sitten niin sen vedin tyhjäksi ja tavallaan puhtaalta pöydältä, niin nyt siellä on aika kiva sitten taas temmeltää, kun on sitä resurssia. Ja kun noista asioista on opittu, niin ehkä niitä samoja juttuja ei nyt osaa sinne jättääkään enää, että jos mä joskus Nextcloudin ynnä muuta sinne asentelen, niin tehdään se vähän paremmin kuin aikaisemmin. Mut nyt ei ole sille kyllä tarvetta. Mä annan tuon nyt aika pitkälle olla. Se mitä mun piti tehdä vähän erikoisempaa tuohon palvelimeen, niin oli laittaa DHCP-palvelin. Mä en vaan saanut toimimaan jostain syystä noita linkkejä keskenään sillä tavalla, että mä vaan laitan puhtaasti IP:t. Et ne ei vaan, siis siellä oli kaiken maailman netmask-ongelmia ja muuta. Sitten mä ajattelin, että mä nyt en jaksa. Laitoin sinne DHCP-palvelimen pyörimään, mikä toimii pelkästään tolle 10-gigaselle. Eli tämän workstationin, tai no työaseman, niin sen verkkokortille. Eli se ei häiritse esimerkiksi PFSense ja näin poispäin. Eikä se muutenkaan häiritsisi, koska se on nyt lukittu pelkästään tuohon 10-gigaseen ja kaikki toimii. Heti kun mä sain sen DHCP-palvelimen pystyyn, niin sit vaan niinku pingit vastasi ja kaikki alkoi toimimaan ihan vallan mainiosti. Mä en pysty sanomaan kyllä, että mikä ongelma siinä oli, koska mä kokeilin eri netmaskeilla, mutta se väitti aina, että netmaski olisi se ongelma. Mut mä en keksi sitä syytä, että miksi näin olisi. Mut no, mennään nyt sillä, mitä siellä on, ja nyt kun se toimii, niin annetaan olla. Ei ruveta sen ihmeempää sitä enää säätämään, mut nyt jo toimii. Olen tyytyväinen, iloinen. Kello on 2.39 yöllä, niin tämmöisessä pienessä väsymyksessä yleensä nämä tämmöiset säätövoitot tuntuu paljon kivemmalta kuin silleen yleensä, mutta nyt on jutut tehty ja voi iloisin mielin lähteä nukkumaan, ellei mä sit rupea jo innoissani tässä editoimaan. Mä saatan tehdä nyt jonkun, mä saatan tehdä ton sairaalavideopätkän, kun mä olin tuolla Hämeenlinnan sairaalassa, niin tässä välissä. En itseni takia. Katsokaa se video, se tulee tietenkin ennen näitä videoita, että tästä on vähän hassu tällä tavalla pölöttää, mut hei. Nyt on hommat juttu valmiina. Säätö on vielä, tämän mä haluan laittaa tonne Xboxiin, no mulla on noita levykehikkoja, mut se ei oo ihmeellinen juttu, mut sen mä laitan sinne. Siinä on briefeilejä ja ei haittaa, jos joku pelilevy nyt leviää siellä kesken kaiken. Levitkö sitten, mitä sillä on väliä. Pelit saa aina sinne uudelleen. Mutta sen mä laitan sinne, niin sitten mulla on siellä 3 teraa suunnilleen. 3 tai 4 teraa mulla olisi sitten niin kuin Xboxilla levytilaa. Ihan kivasti. Mutta tämmösiä. Nyt toimii. Voi että. Joo, kyllä mä lähden editoimaan. Pakkohan se. Hei hei!